Okei, eli siinä kyllä joku maksimin rekordin taimen, niin olikohan sekin sitten joku puoli tuntia vai what the fuck. Se on aika tyhmää, että se on tämmöinen. Kyllä se niin nyt näköjään rekordaa vielä, niin kyllä se ei pitäisi olla, että ei mahu mukaan nauhalle sitä paskaa siellä. No niin, se meni jotenkin tökkimällä sinne taas. Jätään maalikylpi. Siis miten toi Hurrisen sai? Hurri sai sen siitä. Vain 1-6 pelaajakin on nyt ruotsalaisen, mutta nyt täällä nää vanhat paskanaulat. Sitten me nyt saa niinku näitä maaleja enempää. Mulla on vähän semmonen fuck you fiilis niinku, että mä en eikö sä pelannut tätä tosissaan. Enkä mä oon käyttänyt niitä tämmösiä quick-bomboja, että nyt tässä tällaista niinku esimerkiksi. Tämmösiä numeroita, että sä pystyt niinku valita, että kenet sä valitset ja kenelle sä syöt suoraan. Tämmöset niinku tämmöset shittia, mitä tässä nyt näkyy. Että sä pystyt niinku tommoinen quick-bombat ylläpässä. Mut jos niitä kaikki juttuja käyttää, niin se saattaa onnistua vähän paremmin sen pelaa. Oikeesti. Vähän epäilyttää, että tää ei oo ihan easy, tää peli. Niin se on oikeestaan varmasti siellä edes kukaan edes tässä. Siellä palikka on katsomassa. Looniarmeja siellä valmiina tulemaan jumittamaan kentän. Stormtrooper, et se on todellakin. 3-kroona kvalati oikeesti. Pakka. Mitä? Joku Hurri veti niinku... Se mun äijä veti oikein kierroksen tossa. Niinku what in the fuck? Ei se mene sinne, kun Mai Einus tuli estää sen. Mai Einus imutti sen kuin joku... musta aukko. Mai Einus! Tää nyt yritä. Bars. Koitin laukasta, mutta ei oikeesti, ei niinku, ei osaa. What in the fuck, man? Oh fuck. Kuskillakin vaan 9 maalia. Fuck sake. Number 47, se on aika asiallinen numero kyllä siellä, kun se sanoo sen tolleen. Se on niin tyyli nimi samalla. Nonni, Zach Wang oikeesti. Se jumittaa tuolla, kato. Jumittaa se mun kertoo. Ei sit saa nyt tietenkään bugittavaa paskaa lähellä. Ne yläkulma, se on se peruspaikka, mihin nyt tykitetään. Se oikeastaan yli 75% on sinne, niin. Mutta bugimaalit tässä on kaikista siisteitä. All safety vaan jumittiin eestakas tuolla. No niin, sinne se meni taas. Siellä se yks katsoo sinne laatta katsomaan, missä jotain postikortteja heitetty sinne. Nyt on pakko ainakin saa 50 maalia. Se on niinku semmonen absoluuttinen fail, jos ei saa siitä. Eagle. Se kyllä poikittaa sitä mailaa naamaa, vaan se on sellainen, että se menee niinku suussa vai. No niin, sinne niin. Joku ruotsalainen on siinä eessä tökkimässä, mutta se ei auttanut. Sinne se lensi. Kata, nyt se menee sinne. Sinne se menee oikeesti. Ja
oh fuck, nyt näyttää vähän vaaralliselta. Viakaa jo siellä kiekon kanssa, voi helvetti. Ei, ei. Tolkkis pysää tässä. Igulski, fuck. Kadissimus, niin fuck you. No niin, asiaa. Hirveen buuaus. Laatta katsoma buuaa siellä. Siellä laattajalla semmosia niinku kajareita. Niin sen laatta valokki tossa vilkkuu. Ne vilkkuu kato siellä. Kirjaimellisesti vilkkuu sellainen animaatio, että ne kohteet niinku vilkkuu. Et ei niissä mitään valoja vilkkuu. Sellainen valotkin vilkkuu kato. Siellä se on ihan paskan jälkkäinen siellä pärissä. Oikeesti sitä perottaa ne suomalaiset. Onks se 49? Ei, menis nyt. Mä en nyt pakko saa 50. Persaukko. Ei! Tämä on niinku nopeasti tämmönen hurrikaa pöllisen tosta. Miten toi hurri osaa mitään? Tää näyttää aika vaaraiselta. Sieltä tuli kunnon 161 kiloa tunnista. No niin, se meni vasuriin. Nyt tuli kunnon pommimaan kerrankin. Oikeesti, nyt oli aika tykkiin shittiä. Sinne se menee. They line up for the face off. 51. Oh fuck. No niin, nyt viakaa, ei voi ihan helvetti soikoa. Oh fuck. Missä se nyt on se kiekko? Fuck, täällä ei ole ketään, kun ne ei joukkueesta. No niin, sinne se uppoo. Se oli aika tukana tilanne. Mä ajattelin, että mä en jumi niin palikoissa. Ei. No niin, fuck, se ei taas näyttänyt. Se ei ikinä näytä niinku silloista automaattista paskaa, kun niinku tarvis näyttää. Sekö jos paska juttu, että pääsit päästä kukkana. No niin, nyt on yli 50 eroa. Siellä yks kattoo taas sen tökkivää laatta palikkaa. Kuinka paljon saa vielä tykitettyä myös maaleja tässä testata. Se on joo, senkin mä jauhoin jo tossa fuck that shit. Oikeesti karissimus tykittää sen. Ei siinäkään kyllä jumitettu siis mitään, mut säkin oli taas sinne perusmestaan. Jos moke koittais tunkea liimata päänsä siihen oikeaan yläkulmaan, se saattais voida torjuttiin jotain välillä. Mut se on taas sinne. No se ehkä johtuu kai siitä, kun tässä pelissä ei varmaan animoitu oikein mitään muuta. Ei tässä paljon ryntäyksiä tuukkaa kertaa tämmöstä niinku jumitusta nyt yksi peli, kun mun on pakko vaan ohjata yhtä ukkoa ja koittaa tykkiä läpi näistä pelleistä. Tää on hyvä. Oh, miksi se? Jees! Tolkis tykittää heti sen. Toi oli hyvä. Karme. Team Villains, go! Scores! Fuck. Ei, nyt näyttää taas hurrien maapallotuksella. Puolusta syöttöä. Ei tässä kerkeä sanoa mitä mä meinaan, mutta haistakaa kakkaa. No niin, se sama ei ole siellä.
On se olikin kadissa, mutta ei tässä näistä palikkaukoista mitään selvää, että kuka se on. Kaikki on ihan sama muotoisiakin. Säätää sitä haittia tai veittiä, niin silläkään mitään väliä tässä pelissä. Oho! Joku väitti kunnon tykkishitin heti tuolla. Noni, kadissa on sitä niin. Siellä on lempää oikeesti. Ei ole kyllä bugitusta, eli fuck. 16 on aika jees kanssa. 47 ja 48, se on kaksi hitmania siellä. Yes. 69. Toi niinku laatta, toi numerokin on niinku ilmassa tossa paikassa. Se on semmonen erinille laatta, mikä leijuu sen jostain syystä. Se oli varmaan liian vaikea piirtää siihen paitaan, että se on näyttänyt jotain ihan kuulinta varmaan jostain syystä. Fuck. Nyt redail, fuck. Jonkun pitää saa se maali. Toi huono numero, toi epätasainen numero. Se pitää olla niin kunnon 61-0 tai joku semmoinen paska. Niin kuin tasaisen kunnon tykki paska. Mä en näe mitään täällä. Aho. He undresses Daniel. Nyt Daniel tulee vähän pistämään niille turpaa. Ei, se hurri tuli sieltä alkoi oikeesti. Kaatu selälle koko ukko. What the fuck? Fucking hurri. Ei! Noniin. Nyt on pakkasessa 61. 60 maaliin. Se on ainut nimi, kenen nimeä toi sopii toi number, kun se ei saa sanoa mitään, mutta Daniel tuli. Daniel se osaa sanoa, niin outo. Tai niinku se luisteli jotain piikkassa tää läpi tästä maalista. No niin. Vähän semmoista lisämälliä sinne paskaan. Sekä niin puolustaja viaka ei vetänyt 15 maalia sinne. Oho, siinä lähti hyvä. Totta jo vaan erää ton vitsi. Tai no onhan se... No huhhuu. Näytä oikeesti. Katso sieltä se tulee. Tulee niinku kiekko tulee sieltä ihan niinku toisesta päästy. Eli sinne meni. Ei oo sieltä torjua. Todellakin. Siinä oli kerrankin yks bugipaska. Tai siis se ei vaan osaa. Amikset ei osaa. Ei. Fuck. Nyt kun tulis tommonen läppämaali. No niin se on 64 bittiä maalina. Tää äänkyttää vähän. Saisi 47 tekemässä niin maaleja täällä. Niin nyt on pakko saa vielä yks ainakin. Ei se tuu sinne. Fuck. Tää hakata nokkeja sit. No, 64-1. No niin, jees, nuori. Jopa. Mut toi on niinku tyyli puolet vähän, kun mitä mä oon saanut pisimmiltä. Sai... Oli meillä enemmän, mä ei ollut kyllä tosta enää. Niillä oli tosi paljon laukaisua, ne koettiin jotakin tässä maalle. Mut tässä erästä ei saanut mitään maalle. Kunnon kakkaan. Pitää katsoa, että paljon oli...
paljon oli ryntäyksiä, vaikka niitä ei kyllä ollut paljon mitään kertaa. Ei tässä yksissä pelissä pysty oikein tekemään semmoista paskaa, että ryntäisi. Niin... Kolme tähteä, Juuski, Tolkis, Viaka. Siinä kyllä noin paljon on tehnyt, niin syötöt vissiin on vaan semmoisia syöttöjä, mitkä menee kans jonnekin. Ei se ollutkaan. Mitäs tää paskaa? Laukaukset. Sitten tää on niinku, että paljon tuli maaleja per läpiä, jotta meillä oli yksi. Niillä oli neljä, niin ne one-timer yritykset, one-timer onnistumiset. One-timer maalit, joo. Vartalotaklaukset. Oli niitäkin 241. Niillä oli 8 jopa. Se lasketaan vaan, jos se on semmoinen tietynlainen, se on tarpeeksi. Niin kuin, että se iskee ihan se oikein kunnolla. Niillä oli tosi paljon aloitusvoittoa, mutta ei ne osannut tehdä mitään. Niin... Syöttöprosentti. Se oli jopa parempi meillä. Ihme. No, siinä se oli